No niin, tervetuloa Valmerin ja FIFA 16 kerennyt pari. Me ollaan tosiaan Leedsillä saatu nyt tammikuun pakettiin ja se ei ollut tuloksellisesti meille mitenkään kovin hieno. Saatiin tuliaiseksi vaan yksi voitto liigassa, tosin yksi tappio tuli sitten myöskin Simmillä, kun taas kerran rohkenin mennä simmaamaan otteluja ja turpaahan sieltä tuli sama myöskin meidän tämän hetken pahin kilpailija, eli Man United otti meistä voiton kotikentällään ja itse asiassa ollaan vissiin tasapisteistä tällä hetkellä viidentenä ja kuudentena sillä tavalla, että niin, United on paremmalla maalierolla. Kuinka paljon paremmalla maalierolla? No ei siinä ole 3 maalia eroa, eli tämä on todella huikea kamppailu. Nämä niin kuin ruusujen sodat vaan jatkuu täällä, vaikka ei ole enää keskinäisiä pelejä ainakaan liigassa tarjolla, joten erittäin mielenkiintoista on. Tosiaan myös sainattiin tammikuussa Michael Grundeli, tanskalainen kaveri, kokenut, aika jeekäs, ei varmaan tämmönen kovinkaan normaali kärrenvot sainaus, mutta ajattelin, että kun meillä on tää loppukausi vaan tässä enää aikaa ja sinänsä ei ole silleen väli, että onko se jatkossa droppaava pelaaja vai ei, niin ajattelin, että Grundelista on kuitenkin apua meille tuohon keskikentälle. Tässä pelissä Grundeli ei kuitenkaan avaa, siellä on pikkasen fitnessongelmia porukalla. Mutta mä luulen, että mä en hirveesti, vaikka tohon tehdä pieni vaihdos sillä tavalla, että sinne tulis Cooperi ainakin nyt kehiin. Otetaan sieltä Akker pois, se on sen verran poikki. Ja samoin oikeastaan, kyllä mä otan Jorfankin nyt sieltä pois, niin vois tulla nyt sitten Sol Bamba, missä sä oot siinä kentälle. Sieltä väliin Lukaku on siellä, Lukaku pistää takaille nurkkaan. Nyt oli hienosti Lukaku menee sinne. Mä jopa niinku yritin peittää sitä syöttölinjaa siinä, mutta eihän se onnistu. Siitä jää sinne tilaa just Bambaan jalan vierestä sen verran, että se menee perille helpostikin. Keskitys ja nyt putoo pallo siihen Marilta ja Kiino edessä. Kiin blokkaa loistavasti. Michael Kiin hoitaa siellä ehkä tällä hetkellä kentällä olevista ykköspuolustajan tonttia. Tulee keskittää. Cook on siellä, ei vaan Wood on siellä, mikä Cook on siellä, kun Chris Wood isoinen ruhoinen ja pääsee kyllä voittamaan siitä. Oliko Funes Morin aika helposti. Katsotaan, Spence juoksee vieressä, paidan väistää ja keskittää ja se on Funes Mori, joka siinä häviää 100-0 isolle uusseelantilaiselle tämän pallon. Näin, sinne leijaa. Syöttö Cooperille, karkaa, nyt pääsee Buckley ilmaiseksi paikkaan ja vetää yli, voi. Tai siis meidän kannalta hieno homma tietysti, mutta Buckley varmaan ihmettelee, että miten ei tee nimittäin. Mut mä olin siinä riistää palloa, sitten oli jäänyt ilmeisesti komento tota noin niin tosta. No, mikä tää nyt on? Siis markkingista päälle ja sitten mä syötin suoraan, kun mä sainkin pallon kiinnillä siitä ennen sitä, niin tuli huono syöttö Cooperille, jonka Barkley hakee ja samalla muuten Charlie Austin kentälle. Kyllä Everton iskee kovaa nyt kiinni, ei päästä nimittäin sieltä kovin hyvin pois. Buckley, Brugmana. Charlie Austin heti kentälle tultuaan vampaa, mutta se menee Joel Vampasta maaliin. Charlie Austinilla käy nyt munkkipullaakin siinä, joku veto lähtee. Kas noin. Siinä törmäillään, Murphy törmäilee johonkin. Ja mä en tiedä mikä toi Solin yritys tossa on, mutta on se nyt vähän epäonnekas tietysti. Se ehkä on sen näköinen, että olisiko sen Mari muuten kyllä ottanut. No jaa, vaikea sanoa, mutta nyt se ainakin menee maaliin. Ja joo. Ei saa työtä vielä. Embolo! 2-2! Breel Embolo, mutta se on paitsi jo, voi. Oliko paljolla, koska pikkasen mä jouduisin jarruttamaan De Jongille ennen kuin mä syötän. Joo, oli se. Oishan muuten nyt toi nähdä syöttövaiheessa jo, mutta kerkesin jo innostua, että sieltä se saatiin Breelille hyvää paikkaa keskelle ja tasoitus on siinä, mutta eihän se ollut.
No paitsi omalia lähemmäs ei nyt päästy Evertonia tällä kertaa. Ja nyt voi hyvin olla, että siellä on itse asiassa Manu ottanut askeleen, tai United ottanut askeleen meitä edelle. Ei ollut United mennyt mennyt meidän edelle sen pidemmälle. Sekin on hävinnyt oman ottelunsa, eli siinä olisi ollut sauma iskeä kiinni, mutta näin ollen edelleen tiukka tilanne. Newcastle vastaa kotikentällä Elland Roadilla. Olisi hyvä nyt palata voitteen tielle, ettei tosiaan päästetä nyt karkuun Eurooppa-liigapaikkaa. Siellä avaukseen nousee nyt Grundell ja Murphy. Otetaan myöskin kärkipari Ihe ja Nacho Embolo takaisin käyttöön avauksen puolesta. Hyvä kääntyminen, nyt on tilaa. Jos Luke Murphy sinne pystyy syöttämään, pystyy Embolo! Ja tolpan kautta ulos, voi. Siinä oli hyvä sauma ja hienosti siellä Ihe Nacho kääntyy. Pelaa Murphylle, Murphy pystyy syöttämään läpi syötä sinne kohti Emboloa, mutta viimeistely ei aivan onnistu. Tulee keskustaan Grundeli. Ihe Nacho. De Jong lataa ja... mitä? Eihän nyt on voinut käydä. Come on. Toisen kerran jo kolistellaan maalipuita. Sissoko laukoo! Oi, nyt Sissoko kolistelee tolppia. Molemmat joukkueet näköjään nyt osuu sitten vaan maalipuihin tänään. Ei minnekään muualle. Se osuu ulkotolppaan se. Löytää uudestaan Michael Grundeli. Sinne väliin. Ai, mikä taidokas syöttö. Kyllä tää tanskalainen syöttövelho. Mä heti tajusin tässä pelissä, kun oikeastaan pääsi enemmän käyttämään Grundelia, että tää pystyy antamaan todella tarkkoja syöttöjä tuonne boksin sisään ja muutenkin hyökkäys kolmanneksella. Tää oli aika loistava hankinta mun mielestä. Ja en usko, että hirveen moni on 16 kerenmonessa hankkinut Grundelia joukkueeseensa iästä johtuen. Joten sekin puolesta pitäisi olla katsojille ihan mielenkiintoinen tuttavuus. Mutta nyt Embolo vastaan Tim Krul. Mä otan kyllä Embololta vedon. Siitä Embololla lähtee. Ja lähtee varmasti. Ei tällä kertaa Krul voi mitään. Eli vaihdoin kentälle nyt Slotin ja Taylorin. Pois tulee Grundell ja Byron. Tammella Fekir. Hyvä syöttö sinne väliin. Nyt on Capella paikka. Murray torjuu. Jatkuu tilanne, kun De Jong. De Jong. Mitä tekee De Jong? Kääntyilee. Ja Slot. Embolo. Haidara voittaa. Wijnaldum. Ja ei pääse enää nykäisen hyökkäämään sillä pilkulla, joka hankitaan Grundelin loistosyötällä kohti Embolon boksiin ja siellä joutuu rikkomaan, oliko se nyt Jan Maat vai kuka se oli. Mutta kuitenkin rike tapahtuu ja näin sillä pilkulla otetaan täydet pisteet 3 pojoa tauluun. Viidennen kierroksen FA Cupin ottelu Evertonia vastaan. Mä tiedän, siellä varmaan moni tässä vaiheessa haluaisi jo mun pelaavan näitä, mutta mä en edelleenkään pelaa näitä otteluita, vaan simuloidaan nyt toistaiseksi vielä Cupin matseja. Oikeesti jos ollaan tuolla finaalityyliin, niin finaali voidaan pelata. Sen mä voin luvata teille. Mutta lähdetään tällä 4-5-1 simmaamaan tätä vieraspeliä. Näin sieltä lähtee Simi. Ja nyt mä en pidä pikasimia. Nyt jännitetään Baines vielä 6 minuutin johtoon. Gibson ottaa korttia. Vieläkö tultais mukaan tähän hommaan? Olisiko siellä ketään ratkaisijoita? 3 ottaa kortin. Kamaan. Joku. Tuokaa mukaan. Tuokaa meitä vielä mukaan tähän. 3, ei kyllä se taitaa näin olla, että ei saada jatkoa Cupissa. No, tää oli mun tietoinen valinta, ei siinä mitään. Siinä miten tällä kaudella on ollut meille yhtä suotuisia, mitä Championshipissa, mutta toki vastuus on myös kovempi. Ja ehkä lähtökohtaisesti meidän materiaali ei näihin simmeihin oikein riitä. Se vaan on kylmä fakta ja näin 3-0 turpiin. Ja siitä kaptaipaleesta. Suoraan sanoen ei nyt harmita yhtään tässä kohtaa. Treeniä. Mutta kyllä laittaa Breille ehkä takaisin tuonne, mutta toisaalta ihan Nachokin on ihan hyvä treena ottaa nyt välillä. Me lähdetään, kuulkaa, Spursia vastaan 3-5-2 vieraissa rohkeasti.
pelaamaan. Ei sitä kannata alkaa peruttelemaan. Lähdetään vaan haastamaan ja katsotaan miten meidän käy. Chudley. Kuk taistelee. Chudley. Chudley vie pallon. Chudley tulee päätyyn saakka. Chudley keskittää. Oi mikä pallo Dembele on siellä. Ulospäin kiertään palloa maalille. Siis tulee ehkä vähän liian lähelle vormia. Haker. Iheanacho. Pikku syöttö. Oi mikä syöttö Kelechi Iheanacholta. En laske tota edes hikiseksi maaliksi vaan siis aika nätti. Aika nätisti siitä pieni siirto vaan. Sieltä Haker. Iheanacho. Embolo ja pam. Michael Crandelli. Crandelli. Nyt on hyvä pallo Embololle. Embolo. Embolo. Ja Alderweireld. Eikö osunut palloon? Mä katsoin, että Alderweireld tulee palloon siinä. Katsotaanpa nyt uudestaan. Täh! Siis mun mielestä, onks mä sokee? Kommentoikaa sinne joku, että onks mä nyt niin sokee? Mun mielestä tossa osuu Toopi kyllä palloon samalla kun Edin Dzeko tulee Kanein tilalle kentälle. Niin mun mielestä selkeästi osuu Toopi kyllä siinä kengän pohjallaan palloon, mutta en tiedä. Sitten ehkä tosiaan on jonkin sortin sokeutta ilmassa. Ihan Acho. Ei torju vormi. Richard. Dzeko! Ai mikä paikka heti tulee, kun Edin Dzeko pilkun jälkeen pääsee kentälle, niin Edinille paikka sinne, mutta ei mene. Nyt Cook. Mainio katko. Suorastaan mainio katko Embolo ja... Mitä? No meneehän se. Embolon veto ei mene, mutta Worm torjuu sen suoraan Kelechi ihan Natsun juoksulinjalle ja se on pallo maalissa. Kas näin, hyvä syöttö Cookilta. Embolo. Napakka veto ja Worm ei pysty torjumaan sitä pois vaara-alueelta, vaan suoraan pikemminkin Kelechi ihan Nachoa päin. Sen takia ei saakaan siitä heti vetoa, kun se taitaa osua polveen se torjunta ensin ja sit saa vasta pallon itselleen haltuun siitä ja viimeistelee 0-3 tai 3-0 kuinka vaan. Nyt. Siinä tulee Grundelille paikka. Michael Grundel, mitä tekee nyt? Mitä tekee nyt Michel Worm, kun tanskalaismies viimeistelee ensimmäisen maalinsa Leeds-paidassa? Onko siinä joku osuma vai mitä kummaa tapahtuu tänään White Hart Lanella? On kyllä ollut ihmeellinen peli. No ei se kyllä mun mielestä mihinkään ota. Jollei toi Lamelan liuku sitten hämää. Eihän se voi noin paljon hämätä. Keskustaa, nyt on paikka, Mari torjuu, ei mene. Ja näin se päättyy. 4-0 White Hart Lanella, kun Spurs taisi käydä voittamassa meidän kotikentällä, oliko 0-3 vai 0-4 kanssa, että aika runsasmaallisia oli meidän kahden kohtaamiset tällä kaudella. Ja siellä käy, kattokaa nyt, ei tossa katsomuosissa mun mielestä, oliko noin mukaan Leeds-kannattajia, no joo, saattanut olla, jos niillä oli vahingossa kotipaidat tullut mukaan fani. Kampeena, niin silloin noi oli kotifani, mä katsoin, että siellä kävi ihan Nacho vittuilemassa suoraan sanottuna Spurs-faneille, että ähää. Mutta siinä varmasti oli tämän kerran peli tästä jaksosta, joten minä kiittelen tässä kohtaa katselemisesta ja nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa, mitä ne ikinä onkaan. Moi moi!